Yhää! Aivastus. Okei. Terve kaikille. Mä kävin äsken kaupassa. Hyvin tämmöstä perinteistä päivän kuulumisia. Kävin kaupassa ja kävin ostamassa sieltä ruokaa. Hirveen nälkä. Mä ajattelin tänään tehdä semmoista vähän itämaistyylistä ruokaa, eli mä ajattelin keittää riisiä. Semmoista riisiä, mikä oikein kivasti paakkuuntuu silleen. Ja sitten. Siihen ajattelin tehdä vähän, no vois oikeastaan tehdä suseja ja semmosia. Et siihen vähän, onpa tää nyt vaikeeta. On vaikeeta. Joo. Eli ajattelin tehdä semmoista ruokaa, että missä on riisiä ja tonnikalaa. Kylläkin tämmöistä purkkitonnikalaa, mutta sekin on hyvää. Ja sitten lohta. Mutta kun kävin semmoisessa pikkukaupassa, niin sieltähän ei löydy semmoista lohta, mitä mä olisin halunnut ostaa. Joudun tyytymään sitten kylmäsavustettuun loheen, mikä ei nyt tuota semmoista yhtä suurta tyydytystä kuin tuore raaka lohi susin päällä. Mä kävin mä sitten kannen pois. Mä kävin kuvaamassa itse asiassa tuossa vähän ulkonakin semmoista pätkää. Ajelin tonne Pikkalan hiekkakuopalle päin. Ja niin. Ajelin sinne ja sitten sieltä tuli vähän vedenalaista kuvaakin. Mä voisin tähän loppuun laittaa sitten ne pätkät, jos jotain kiinnostaa, minkälaista kuvaa tulee tällä kameralla sieltä veden alta. Eli tämmöistä kylmäsavustettua kirjolohta, tonnikalaa hiutaleina vedessä. Namusia! Namuset on aina hyviä. Nyt tulee semmonen jasmin riisi. Tää on nyt vähän oikeastaan testi, että tuleeko tosta tarpeeksi semmoista paakkusta, että siitä voi ylipäätänsä susia tehdä. Ja tämmönen aine, mitä mä en oo itse yleensä tykännyt käyttää, mutta nyt kesän aikana tykästynyt kikkomaaniin soijakastikkeeseen. Mä en oo käyttänyt susissa oikeastaan ollenkaan soijaa, koska mä oon jotenkin yököttänyt se. Ai niin, sit mä ostin raijuustoa. Tätä mä en edes muistanut. Eli ton voi laittaa kans siihen kylkeen. Tästä tulee vähän tämmönen niinku suomi-versio tommosta itämaisesta ruoasta. Hetkinen. Kaksi samanlaista pussia karkkia. Olenpas ollut ahne. Ahne mies. Mut joo, eli noista aineksista mä meinaan tehdä suomalaista susia. Suomi-susi. Mä en ole vielä päättänyt sitä, että teenkö mä niistä semmoista, että mä tein niistä ihan susin muotoisia ja syön sillä tavalla, vaan laitaanko mä niin, että mä laitan vaan kulhoon noi riisit. Sitten siihen viereen vähän jollekin lautaselle sitten soijaa ja päälle sitten tonnikalaa ja kylmäsavustettua kirjolohta, mutta sen näkee sitten. Sen sitten näkee. Mä voisin vielä näyttää teille hauskan viritelmän. Varmasti ainakin kiinnostaa GTX-jokkea, koska hänellä on tämmöinen samanlainen kamera. Että miten mä oon virittänyt tän tämmöisen kuvaus. Niin. No, tästä näette. Tää on tämmönen hyvä viritelmä. Eli taipuva kolmijalka. Ja siitä on vaan yksi osa vedetty tähän päälle. Ja toisista voi pitää tälleen kiinni. Ja ei liiku kamera mihinkään. Pirun hyvä. Suosittelen jokellekin. Laitette nyt valon pois ja ollaan pimeässä. Mä lähden tekemään ruokaa ja nyt tähän loppuun saatte sitten semmoset pienet pätkät siitä ajelusta ja sieltä veden alta.
ei kovin pitkät, pienet, että tylsisty ja kyllästy. Mutta tämmösiä tänään. Töiden jälkeen ruoan laittoa ja